No niin, Taru täällä taas ja tervetuloa. Tänään vähän skräpätään. Mulla on täällä paperi. Mä en enää muista minkä sarja. Mun mielestä oli Lemoni. Mut kuitenkin skräppipaperi ja tarkoitus olisi tehdä leiska. Täällä on nyt, mä oon valmistellut mulle tänne tällaisia kokonaisuuksia. Mulle hyvin tyypillistä, mä kerrostan papereita. Mä laitan niitä niitojalla kiinni. Ja sitten tänne väliin 3D-tarrapaloja, niin kuin täälläkin on. Ja sitten mä lopuksi kiinnitän ne tuohon kartonkiin. Tällä kertaa mulla on sellainen suunnitelma, että tuota ylhäältä tulee alaspäin ja alhaalta lähtee ylöspäin. Ja tänne alas tulee sitten tämmönen hauska, missä on tommonen upeasta paperista tommonen vähän fintakehenkinen perhone. Ja nyt lähdetään sitten tää taustaa tekemään. Eli mulla on täällä Timpan sapluuna. Sitten mulla on vähän Disesinkin Mermaid Lagoon väriä. Ja mä lähden täältä pistämään tätä mustetta tänne sivulle. Mä oon lyijykynällä merkannut tänne sen paikan, mihin toi kuva olisi tarkoitus tulla. Mä yritän saada tän kuvion saada melko jatkuvaiseksi. Pienet maskit, sapluunat käy ihan hyvin taustojen tekemiseen. Itse ainakin rakennan niitä pienissä osissa ja sit välillä vähän niin sanotusti sovitellaan. Niin kuin nytkin mä katon tänne, että ihan kiva, mutta pistetään hiukan vielä lisää. Näin pistetään ja vähän lisää vielä. Sapluunalla, musteella saa ihan kivasti väriä. Eikä sitä tarvi niin valtavia sinne laittaa. Ja silti se tekee ihan näyttävän näköistä. Ja sitten tänne alapuolelle, niin kuin mä sanoin, niin tulee toinen kuva. Näin, vähän enemmän. Ihan noin huomaamattomaksi. Hyvä, vähän reunoille vielä. Tää työ on tulossa tosiaan tuohon Creative tai Colorful Creationsin DT-hummaan. Meillä on siellä kesäkuun alussa, milloin tääkin video sitten julkaistaan, niin Bloghoppi, eli tulkaa ehdottomasti osallistumaan. Siellä on teemana nyt sitten, että tulee sana. Elikkä nyt sitten, täällä on 2,5 teippiä laittanut. Oho, meinasin taas etuilla. Mulla on paha tapa aina, että kun mä oon niin hättäinen liikkeessä, niin leimasin. Vähän leimaillaan tänne taustalle. Hyvin tämmöstä kevyyttä leimailua. Voi olla, että ei edes paljon näy sinne kameraan asti tää leimailu. Tää on niin kevyttä tänne. Mä näytän kohta lähempää. Tää on hyvin tämmöstä sinne päin tapahtuva kevyttä leimailu. Nyt näette, että se on hyvin tuommoista kevyttä se leimaaminen. Sitten mulla on tää toinen. Leimasin. Toinen musta. Äsken oli musta arvarinkki. Nyt on vähän tämmönen turkoosin väritteinen täällä. Niin mä vähän tuon tänne sitten lisää kuvioon. Ja kuten huomaatte, mä en joka välissä ota mustetta lisää. Eli leimaillaan eri voimakkuuksilla. Noin, eiköhän tuo nyt riitä. Sitten mä rupean laittamaan näitä kuvia tänne paikalle. Elikkä tää tuli tänne alas. Ja täällä on nyt sit tosiaan tätä 2,5 teippiä mulla valmiina.
Ja täällä välissä on tosiaan 3D-tarropaloja ja sitten osaan nidottuna kiinnitetty. Tietysti poikkeus on sitten toi ihan päällimmäiseksi jäävä kerros, niin sitä ei ole tietysti nidottu sitten. Sitten on tää valokuvan taustalle tuleva taso. Tää hakee paikkaansa täältä. Ja tässäkin laitan tän pohjapaperin vähän niin kuin suoraan. Mä olin tänne jo sovittanut yhden klemmarin. Ja sit mä otan täältä tän valokuvan sitten vielä, joka menee kans suoraan. No niin, nyt meillä on periaatteessa sivupää elementeittäin siinä. Nyt me ruvetaan koristelemaan. Ja tänne on sitten vähän tekstiä suunniteltu, vähän liimaa. Aika pitkälle kaikki koristeet mä kiinnitän ihan paperiliimoilla. Täkigluuta käytän kaikista eniten, mutta tää Pandurankin liima on ihan kiva silloin, kun jotain pieniä asioita liimaa. Niin noin. Sitten tänne alle tulee vielä vähän lisää tekstiä. Ja nyt mä haluan tuoda tähän työhön vähän lisää väriä. Elikkä poiketaan. Täällä on kellertävää on tuolla paperiliittimessä, eli tuolla Shill lukee tuolla. Siellä on kellertävää ja sitä löytyy myös tuolta välissä olevista papereista. Näin. Siellä on sitten jo meillä otsikko paikallaan. No, enhän mä koskaan näitä lankoja unohda. Ja nyt me otetaan tänne sitten vähän lankoja käyttöön. Mennään tänne perhosen viereen. Sitten välillä, jos sitä lankaa on liikaa tai muuta, niin sitä voi laittaa sitten aina näihin väleihin kanssa, että pysyy nätisti. Täällä on tämmönen kiva rintanappi. Tässä on aika hyvä liima jo itsessään, mutta laitetaan vähän lisää vielä paperiliimaa. Noin. Se tulee sinne nyt sitten kiinni. Pistetään tuolta pidempiä lankoja. Noin. Sitten jonkun verran tällaisia rupon rollereita, joissa tulee tekstiä tai kuvioita, niin nyt mä laitan tällaista sitten tänne reunaan. Mulla ei ole ajatuskaan siitä, että sen tekstin pitäisi olla siellä jotenkin kauhean tarkkaa, vaan ne tuo tänne vähän lisäävää efektiä. Toki, jos haluaa, niin voi laittaa sit sitä vähän enemmänkin, jos haluaa. Elikkä näkyykö kamera nyt? Eli siellä on sitä rupon rolleria. Noin. Sitten mä olen tänne vähän näitä filminpätkiä. Ja näitä mä lähden liimailemaan nyt tänne. Eli tämmönen kesälomareissu teema tällä sivulla. Niin toki niistä sit otetaan aina näitä valokuvia. Ja ne sitten, tää on tosi kivaa koristetta aina. Lisää sellaista pientä efektiä tänne työhön. Noin. Sitten mulla on täällä tämmönen pieni tämmönen koristelipuke jostain leikepaketista. Tuli tuolta äsken vastaan, kun hain sopivia ja sopi tähän. Mä oon lisännyt tänne ton Puntakaana-paikan nimeen, koska tää reissu oli siellä Puntakaanassa. Tarinointia tulee ihmisille aina näihin scrap-sivuihin vaihtelevia määriä. Mä itse en valtavasti tarinointeja laita. Mä itse tykkään, että ne kuvat kertoo sitä omaa tarinansa, mutta ehdottomasti jos tykkäätte tarinoinnista, niin tehkää sitä niin paljon kuin haluatte. Sitten mulla on täällä myös nämä plannertarrat, ihan hauskoja koristeita. Täällä oli tällaisia ihania lintuja. Näistä katsoo osaavaa väärää suuntaa, mutta ei me anneta sen häiritä.
Eli pistetään lintutarrat tonne. Pistetään nämä linnut, jotka katsoo tuohon vasempaan, niin tänne toiselle puolelle. Ja nämä, jotka katsoo sitten oikealle, niin pistetään taas toiselle puolelle. Niin ja tavallaan niin kuin sitten katsoo vastakkaisiin suuntiin. Eli tällaisista planner-tarrostakin on ihan hirveän usein koristeeksi scrap-sivuille. Mähän aikanaan hankkisin näitä planner-tarroja, kun mä jotenkin kuvittelin, että mä käyttäisin näitä enemmänkin kalentereissa. Mutta mustahan nyt ei sellaista perinteistä planner-ihmistä ole tullut. Siis rakastan kalentereita, olen rakastanut aina. Mutta mä olen kalenterin käyttäjänä vähän erilainen. Täällä oli tämmönen ihana unisieppari, joka meni tonne koristeeksi. Näin. Nyt me ollaan jo aika pitkällä tämän sivun tekemisessä. Nyt ollaan sitten vähän siinä vaiheessa. Laittaisinko mä vähän jotain tonne, jotain tänne. Mä haluan tuoda keltaista väriä tänne lisää. Mulla on täällä tällaisia. Nämä on vähän niin kuin enamel dotsit, mutta kolmiomuotoisia. Ja laitan näitä tänne sitten tuomaan vähän sitä keltaista sävyä vähän lisää. Mä muuten rakastan sitten näiden pinsettien käyttöä, kun mä teen näitä juttuja tänne. Ja jotta nyt ei mene ihan liian keltaiseksi, niin toiselle puolelle sitten vähän sinertävää. Turkoosivaalea siniset on sävyt tästä. Noin. Sinne tuli koristeita. Sitten. Mä oon 2 vaiheella vielä, mutta laitetaan nyt tässä vaiheessa roiskeita. Niin sitten me voidaan hetken päästä miettiä, että laitetaanko me jotain muuta vielä. Suojataan valokuva. Mulle hyvin tyypillinen pieni talouspaperi sinne ja revitään vähän vähemmän tänne ja tänne toinen mustetyyny päälle. Mulla on täällä 2 eri sinistä ainakin nyt. Nämä on aika lopussa, mutta nämä toimii silti hirveän hyvin vielä tähän sitten roiskeiden laittamiseen. Eli tänne näin. Tää on tämmöistä vähän vaaleampaa sinistä. Tuo vähän näyttävyyttä. Ja sitten otetaan tummemman sinistä. Tääkään nyt mitään kauhean valtava sinistä on. Tää on tämmöistä taivaan sinistä. Nämä on vaan näitä priman, niin pitää niin hirveän hyvin sekoittaa, kun täällä on sitten kimalletta joukossa, niin ne lähtee liikkeelle tuolta pohjasta. Hän on nyt kuuma ilmapuhallinta tänne virittänyt, mutta otetaan ne paperit pois ja mä lähden heti sitten. Tän oli mennyt vähän näitä lintutarrojen päälle, niin sehän nyt ei tietysti siihen ota sitten edes kiinnikään. Sitten mulla on täällä vielä tämmösiä pieniä puuleikkeitä. Tähtikuvioita. Tällaisia pieniä. Niin näitä voisi sitten laittaa tänne hiukan. Ja tässä kohtaa taas pinsetti on aina ihan loistava. Laitetaan täältä nyt sitten. Noin siellä. Ja tosiaan tää video tulee näkyville tuolla mun DT-työn toi Bloghobissa.
Ja siellähän on meillä Colorful Creationsissa on nyt teemana sellainen, että kun kierrät kaikki DT-porukan blogit läpi, joka blogissa on joku sana vahvistettuna ja keräät ne sanat, sä saat sieltä kesäisen lauseen, niin käyt sitten sinne meidän pääblogiin, pääpostaukseen tästä jutusta, niin kertomassa, että mikäs lause sieltä sitten tulikaan, niin sillä oot mukana sitten tuotepalkinnon arvonnassa. Elikkä tällainen sivu löytyi, joo, ei löytynyt, vaan tehtiin. Elikkä mä en nyt tiedä kuinka hyvin tää kamera näyttää, mutta vähän zoomataan, eli siirretään täältä näkymät paremmaksi. Eli just voisi auttaa, kun mä kääntäisin sen teille oikein päin. Eli fiksu nainen. Nyt näkyy teille paremmin. Näin. Kiva, kun tulitte katsomaan. Ja ehkä tehdään toista joku uusi video taas.